Vesipallo on erittäin perinteikäs olympialaji. Miesten lajina se on ollut mukana jokaisissa kesäolympialaisissa sitten Pariisin vuoden 1900 kisojen. Naiset tulivat mukaan tasan 100 vuotta myöhemmin Sydneyssä vuonna 2000. Menestyneen maa on Unkari, jolla on huikeat 15 olympiamitalia, joista jopa 9 kultaista. Unkari onkin voittanut miesten vesipallon kaikissa 2000-luvulla järjestetyissä olympialaisissa. Vesipallo syntyi Englannissa 1800-luvun puolivälissä eräänlaisena vesiragbina. Vesipallo on yksi maailman fyysisesti vaativimmista lajeista, ja kun fyysiseen rasitukseen lisätään joukkuelajiin tarvittava peliäly, on vesipallo totisesti ansainnut olympiapaikkansa. Kiinni! Aikaa!